No niin. Piparin paistoa. Piparin paistoa. No ensin pitää tietenkin piparit leikellä, eikö niin? Me nyt teemme paljon tähteä ja pipareiden teko on hauskaa. Ai ei, katsokaa mitä tuli. Hieno tähti tuli. Mutta aukko taas. Siinä on tämmönen tuplasakara. Ihan täydellinen. Minne meni Ankka? Ja vielä on toripoliisi. Onko vielä toripoliisi? Missä kaupungissa toripoliisi asuu? Toripoliisi? Niin. Helsingissä. Onko? No mitäs luulet, asuuko Helsingissä? Eipä tiedä. No eipä taida. Mikäs kaupunki se on, minkä torilla se toripoliisi on? En muista. Olisiko se Oulun torilla se toripoliisi? Onko? No on. Mistä minä pysyisin? Toripoliisi. Toripoliisi. No niin. Poliisi. Näin, seuraavat piparit sinne pellille. Tiedätkö viesti? Alle som tjockepolisianta. Mamma, jos tjockepolisianta. Tjockepolisianta. Katsoisi poliisin lakki. No niin, on poliisin lakki se. Poliisin lakki. Poliisi. Poliisi. Hattuja menee. Liian paljon hattuja. Aika upeita pipareitakin on tullut jo. Oi, pitääpä heti tosta maistaa yksi. Aika kauheasti noin. On hyvä.